Tänään ollaan kansalliskirjastolla. Lähdetään katsoa sisälle, mitä täältä löytyy. Kuinka vanhoja teoksia täällä niin kuin on? No meillä on tosi vanhoja. Meillä on ihan niin kuin ennen ajalaskua alkua. Meiltä löytyy jotain, mutta ne on tommosia pieniä fragmentteja. Me vanhin kirja on 1100-luvulta. Oho. Sitten mitäs kaikkea täältä löytyy? No, hirveästi kaikkea. Mutta ehkä semmoinen tärkein, mitä meillä on täällä, on kaikki Suomessa julkaistu teokset. Meillä on kaikki lehdet, meillä on kaikki kirjat ja melkein kaikki musiikki. No, miten nettiä tallennetaan? Nettiä tallennetaan tämmöisenä niin kuin tavallaan haravointina. Eli me mietitään semmoisia aiheita, mitä me tallennetaan. Me ihan imuroidaan suoraan YouTubesta, Instagramista, Twitteristä dataa. Onko täällä vaan sellaisia vanhoja kirjoja vai onko täällä myös niinku ihan vaikka uusia lastenkirjoja tai jotain sellaista? Kaikki tulee meille. Ihan kaikki. Meillä on tilat tuolla alhaalla, mihin ajetaan kuorma-autoilla meille kirjoja. Mehän siis mitataan kaikki metrein. No meillä on nyt 115 kilometriä kirjoja. Oho. Ja se on noin 3 miljoonaa kirjaa. Ja sitten meillä on noin 3 miljoonaa muuta julkaisua. Täältä rupeaa löytymään jo juhlista kuvia ja sitten se löytyy tosiaan. Mitä kaikkea täällä voi tehdä? Lukea kirjoja vapaasti. Tämä on kirjasto siinä kuin muutkin. Mutta se mitä pitää sanoa, että esimerkiksi tämä kansalliskokoelma, mistä mä puhuin, se on niin tärkeä. Että siihen pääsee käsiksi vaan täällä talossa.